Taneli Tenhunen, kukistit Jarkko Niemisen. Miten korkealle sen rankkaat saavutustesi joukossa? No, nyt on pakko myöntää, että puhuttiin treenimatsista kuitenkin, että oli se hauska Jarkon kanssa palloa lyödä, että mikä sitten, että ainahan voittaminen hauskempaa kuin häviäminen. Oliko Jarkon pyörätuolitennispelaamisessa jotain yllättävää? No, sanotaanko näin, että siinä mielessä Jarkko pelasi tosi hyvin, että se ei mua yllättänyt oikeastaan kauheasti, että kuitenkin puhutaan tennismiehestä ja tennisammattilaisesta, niin kyllähän se on periaatteessa sama laji kuin samat mailat ja samat pallot, että liikkuminen on vaan jonkun verran haastavampaa ehkä meille. Mutta sanotaanko näin, että yllättävän hyvin Jarkko pärjäsi. Pekingin paralympialaisissa selvisit toiselle kierrokselle, mutta minkälaiset ovat tavoitteet Lontoota ajatellen? No totta kai, aina kun lähdetään kisoihin, niin eihän sinne mitään muuta tavoitetta voi olla kuin voittaminen. Eli jokaista matsia lähdetään voittamaan ja kaikkea annetaan ja katsotaan, että mihinkä se sinä päivänä riittää. Että ei siinä voi olla muuta mahdollisuutta kuin taistella voitosta aina viimeiseen hengenvetoon asti. Onnea matkaa. Kiitos.